Pyydetään tässä alussa siunausta tälle hetkelle. Herra, kiitos Jeesus, niin kuin me tuossa äsken laulettiin, me saamme ylistää sinua sinun suuruudestasi, Herra, sinua, joka olet kaiken yläpuolella, olet kaiken luoja. Ja vaikka joskus täällä myrsky riehuu, niin kuin me tässä lauloimme, mutta Herra, kiitos, sinä olet myrskynkin keskellä ja myrskyn yläpuolella. Herra, kiitos, me saamme sinuun turvata ja luottaa. Ja kiitos, meidän tulevaisuutemme, se ei ole synkkä, vaan se on valoisa, Herra. Me saamme olla matkalla kohti taivasta. Ja Herra, kiitos, sinun tulosi. Tulosi on lähellä ja Herra, sinä olet sinne valmistanut meille sijan ja sinne me saamme olla matkalla. Herra, kiitos, sinä annat meille tulevaisuuden ja toivon. Ja Herra, me olemme joka tavalla turvassa ja avaa meidän näkemään, silmämme näkemään, Herra, sinun suuruutesi, sinun mahdollisuutesi, katsomaan, Herra, sinun sanasi kautta ja vastaanottamaan se. Herra, kiitos, sinä olet tässä hetkessä sanasi mukaan läsnä. Sinä näet meidät jokaisen tässä. Herra, kiitos, puhu meille. Anna meitä vastaanottamaan, Herra, se sana, se ravinto, mitä sinä sanasi kautta, Herra, tänään haluat meille antaa. Siunaa Markkua, kun hän tulee puhumaan. Siunaa Timoa, kun hän tulee laulamaan lauluja. Ja Herra, kiitos, sinä et kulje yhdenkään ohi tässä hetkessä, vaan sinä näet meidät yksilönne ja tiedät tarpeemme. Amen. Joku lyhyt ajatus tuolta näistä samoista ajatuksista, mitä nyt tuossa äsken laulettiin. Ja täältä Johanneksen evankeliumin 14. luvusta, aivan tästä alustatta, on tällaiset sanat: älköön teidän sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaan, uskokaa myös minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta, ellei niin olisi, sanoisinko teille, että menen valmistamaan teille sijaa. Vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen takaisin ja otan teidät luokseni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja minne minä menen, tien sinne te tiedätte. Nämä jakeet Jeesus puhuu siellä opetuslapsille vähän ennen kuin hänen maallinen vaelluksensa on täällä päättymässä ja hän on lähdössä taivaan kotiin. Ja hän lohduttaa tässä opetuslapsia ilmoittamalla, että hän tulee takaisin ja että heille on sija taivaassa. Ja vaikka hän ei enää fyysisesti ole hetken päästä heidän kanssaan, niin hän toisaalta ilmoittaa, että Pyhän Henkensä kautta hän on joka päivä heidän kanssaan. Ja kun me eletään tällaisessa maailmassa, jossa me nyt olemme ja ikään kuin voimme nähdä, että pahuuden valta on myöskin kasvamassa. Mutta toisaalta meidän ei saa liian voimakkaasti katsoa sitä, kiinnittää katsettamme siihen pahuuteen, mitä on tapahtuvaa, sillä meidän tulevaisuutemme ei ole synkkä. Parempaa on edessäpäin. Ja jos pelko hiipii ja sydämeemme, niin lääke siihen on tämä sama, mitä Jeesus sanoi opetuslapsille. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Ja silloin, jos me nähdään näitä ikään kuin Jumalan kautta, ja niin se auttaa meidät näkemään niin kuin todellisen tilanteen. Usko muuttaa meidän näkökulmamme, ja se näkökulma on se todellinen näkökulma. Siinä on Jumalan mukana. Ja niin kuin tässä sanottiin, että Jeesus, meillä on se
paikka siellä taivaassa, minne me ollaan matkalla. Ja meidän kotiin muuttomme on varmasti hyvinkin lähellä, ehkä paljon lähempänä, mitä me voimme ajatellakaan. Ja sitä meidän tulisi odottaa sydämissä. Ei meillä ole täällä pysyväistä kaupunkia, vaan tulevaista me etsimme, niin kuin hebrealaiskirjeessä sanotaan. Ja sitten tuolta tessalonikalaiskirjeessä on tällaiset jakeet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa ja olemme vielä täällä, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Lohduttakaa toisianne näillä sanoilla. Me ollaan turvassa joka tapauksessa, ollaan me sitten vielä elossa tai jo poisnukkeina, niin joka tapauksessa me saamme olla matkalla sinne, missä me saamme aina olla Herran kanssa. Niin kuin tässä sanottiin, että ette murehtisi niin kuin ne, joilla ei ole toivoa. Meillä on toivo. Meidän tulevaisuus on taivaassa ja siellä ei ole enää vajavuutta, ei surua, ei murhetta. Ja kaikki kipu on pois ja täydellisyys on alkanut. Ja niin kuin siellä Jeremiassa Jumala sanoo kansalleen, että Israelin kansalle, minä tunnen ajatukseni, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Ne ovat rauhan eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Me ei sitä voi ottaa mistään, eikä se ole meidän varassamme, vaan tässä minä annan teille. Ja nämä samat ajatukset on Jumalalla meitä jokaista hänen lapsiaan kohtaan. Meidän polkumme on niin kuin aamurusko, joka kirkastuu kirkastumistaan aina siihen sydänpäivään saakka. Siellä on ikään kuin edessäpäin on kirkas valo, jota me kohti saamme olla käymässä. Myöskin vaikeuksienkin keskellä. Ja joskus me saatamme kulkea ikään kuin silmät sokaistuneena ja emme näe sitä Jumalan läsnäoloa ja sitä todellisuutta, mutta silloinkin me ollaan Jumalan kädessä turvallisena, hänen kätensä suojassa, riippumatta niistä tunteista, mitä meillä on. Jumala toimii samalla tavalla, niin kuin silloin siellä Jeesus meni sinne Betesdan lammikolle ja sanoi sille pitkään sairastuneelle, nouse, ota vuoteesi ja käy. Lähde liikkeelle ja Jumalan avulla, Jumalan voimassa, ei omassa voimassa. Ei hän olisi pystynyt omassa voimassaan tekemään mitään ja samaten. Se on meidän kohdalla. Ja semmoisinakin hetkinä me ollaan inhimillisinä, että jos saattaa minua kuitenkin pelottaa. Mutta silloin senkin voi kertoa niin kuin Jeesukselle rehellisesti sellaisenakin hetkinä, ja hänelle me voimme tosin olla ihan sitä me tunnemme, ja hän tuntee meidän tekomme. Siellä sanotaan sydämestä jossakin tuolla, tai Johanneksen kirjeessä, että jos se syyttää meitä, niin Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme, ja tietää kaiken. Rakkaani, jos sydämemme ei syytä meitä, meillä on rohkea luottamus Jumalaan. Jumala on suurempi kuin sydämemme. Jumala on suurempi kuin ne meidän pelkomme. Ja Elisan palvelija sanoi kerran sanat, voi Herrani, mitä me nyt teemme? Tilanne oli hän näki sen niin kuin inhimilliseltä kannaltaan täysin mahdottomana, mutta Elisa rukoilee Jumalaa ja pyytää häntä avaamaan tämän palvelijan silmät. Ja sen näkökulma on sitten aivan toinen,
kun hän sitten katsoo ympärille, niin siellä oli vuori täynnä tulisia hevosia, tulisia vaunuja. Eli sama tilanne, mutta toinen inhimilliseltä kannalta katsottuna ja toinen Jumalan mahdollisuuksien kannalta. Ja toinen esimerkki sieltä Jaakobista, Jaakob elämänsä tilanteessa ikään kuin kaikkeensa menettäneenä, valmiina kuolemaan ja voi sanoa, että täysin jo niin kuin toivonsa menettäneenä. Mutta sitten kun sanoma siitä kuuluu, että Joosef elää, elpyy heidän isänsä Jaakobin henki. Jeesus elää. Ja sen takia mekin saamme olla turvassa ja meidänkin Jumala tahtoo, että me olemme hänen käytössään ja elpyneellä hengellä ja elpyneellä mielellä voimme mennä eteenpäin. Ja eli tämä sanoma, että Jeesus elää, se on voimassa tänään ja sen tähden mekin saamme elää. Ja hänessä on meidän toivo ja hänessä on meidän tulevaisuus ja hän on pyhän henkensä kautta myös meidän lohduttajamme. Emme ole millään tavalla oman voiman varassa ja hän vie sanansa ja lupauksensa mukaan meidät sinne perille kotiin. Ja eli sen takia me voimme olla täysin turvassa tänä päivänä. Vain pieni kukka ruusutarhassa, ei ilman vettä voi kukkia, ei myöskään kuivan puron äärellä voi kasvaa hedelmät, ne pian kuolevat. Katso erämaakin muuttu keitaksi, kun vain kevät sateen saa se kostuttaa. Oi Herra, anna hengen saden myös, niin että kuiva sydämet taas uudistuu. Ei laula lintu, voi häkissään, ei sata kielen laulu siellä soi. Ei nousta kotka, voi ilmoihin, ei ilman tuulta pilvin asti päästä voi. Vain vapaudessa linnun laulu soi, vain myrsky tuuli kotkan kantaa voi. Myös jotka Herra riemuin odottaa, saavat kotkan tavoin nousta häntä vastahan. Pian saapuu Jeesus, päivä suuri saa, hän omat luokseen tulee noutamaan. Pois silloin murhe, itku meiltä on, ja iät omme luona taivaan kuninkaan. Oi, ootko valmis, silloin sinäkin? Oi, ootko valmis, milloin saapuukin? Tain siivin hänet nähdä voi, veressä Herran siivet puhdistuksen saa, veressä Herran siivet puhdistuksen saa. No niin, Jumalan armo ja rauha teille kaikille. Tätä tilaisuutta varten sain aivan kuningasajatuksen. Matteuksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa jakeessa 6 oli kaksi sanaa, jotka aivan erityisesti kiinnittivät huomioni ja ne olivat sanat ja ovat sanat David, kuningas. Ja sen jälkeen en päässyt irti tästä sanasta kuningas.
Me tiedämme sen, että Suomessa ei ole koskaan ollut ihan omaa kuningaskuntaa eikä huonetta. Mutta joskus oli sellainen kuningasajatus, joka nousi esille itsenäisen Suomen alkuvaiheessa. Siellä oli sellainen 1918 eduskunta teki päätöstä Suomen valtion muodosta ja niin sanottu tynkä eduskunta ja päätti siitä, että Suomen kuninkaaksi valitaan Friedrich Karl, Hessenin prinssi Saksasta. Ja siinä kävi kuitenkin niin, että se ajatus kuoli lopulta mahdottomana ja tämä Friedrichkään ei halunnut sitten tulla Suomeen. Se meni siinä, se oli aika lähellä, mutta se meni, että me olisimme olleet kuningaskunta. Mutta me olemme kuuluneet Ruotsiin ja kaikki Ruotsin kuninkaat ovat olleet meidän kuninkaita. Suomen sodan jälkeen meidät liitettiin Venäjään, kaikki Venäjän tsaarit, keisarit ovat olleet, Nikolait ja Aleksanderit ovat olleet meidän johtajiamme. Mutta meillä ei ole ollut omaa kuningasta, ihan sellaista, joka puhuu suomea, ilman murretta. Mietin, joskus tuossa tapasin sellaisen ja huomasin sellaisen tilanteen, että tätä Vimpelistäkin on suora linja kuninkaallisiin. Ja jos kaikki se linja pysyy niin kuin, että se on juuri niin, niin minun isoäitini, minun isoäitini suku täältä Vimpelistä lähtee tuonne Eurooppaan ja se menee Hollantiin. Ja Hollannin kuningas Willem Alexander on minun 19. serkkuni. Te varmaan ajattelette nyt minusta tästä lähtien vähän eri tavalla, vähän niin kuin kuninkaallisena. No se on niin kaukainen etäisyys, että eivät ole koskaan sieltä edes joulukorttia meille lähettänyt. Mutta minulla on kuningas. Hän on läheisempi kuin läheisin serkku. Hän on minun vanhin veljeni. Ja hän ei puhu flaamia eikä hollantia, hän puhuu mulle suomea. Mä ajattelin näin, että hän on varmasti Suomen historian ainoa kuningas, joka koskaan siis on puhunut suomea. Ja sä tiedät, kenestä mä puhun. Nämä kuninkaalliset ovat juuri nyt olleet esillä, kun prinssi Philip kuoli. Ja nämä kuninkaalliset, ne Euroopassa ovat niin kuin samaa perhettä, ne on niin kuin samaa veriryhmää. Ja Elisabeth II ja prinssi Philip, Edinburghin herttua, ne ovat kolmansia serkkuja. Ja tämä Friedrichin vaimo, joka olisi tullut mukana siinä, kun oltaisiin saatu kuningas, kuningatar, eilen katselin jossakin ja siellä luki, että Suomen kuningatar, Margaret. Ja hänestä ei tullut sitä, mutta hän olisi ollut kuningatar Victorian tyttären tytär. Tsaari Nikolai II, Venäjän viimeisen tsaarin vaimo oli kuningatar Victorian lapsenlapsi. Eli Aleksei ja nämä sisaret, niissä virtasi mannermainen ja brittiläinen veri venäläisen verin kanssa. Että nämä kuninkaalliset Euroopassa on niin kuin niin läheistä sukua toistensa kanssa. Kun kuningas valittiin tai astui virkaansa, niin se merkitsi koko elämän tehtävää. Vain kuolema tavallaan eroitti sen kuninkaan siitä virasta. Ja sitten tämä perimysjärjestys, että seuraava sukupolvi kun astui, niin se tulee sieltä perheestä, se tulee sieltä suvusta. Eli kuninkaat syntyvät kuningasten linnoissa. Rahvaalla ei ole siihen mitään osaa. He me saamme hurrata sieltä tietten reunoilla, kun he menevät hienoilla vaunoilla ohi. Me hurrataan siihen. Mutta se jännä asia, että ihmiset rakastavat kuninkaallisia. Ihmiset seuraavat kuninkaallisten elämää. Ja mä ajattelin, että onko siinä jotain sellaista kaipausta ihmisillä. Johonkin sellaiseen kunniaan ja loistoon. He kaipaavat jotain sellaista, mitä meidän Herramme ja hänen kuninkuutensa pitää sisällä. Jonkinlainen kaipaus. Mä haluan kuninkaan. Kun Itämaan tietäjät tulivat Jerusalemiin, niin he menivät suoraan kuninkaan linnaan. Niin kuin sanoin, kuninkaat syntyvät kuningasten linnassa. Ja he tulevat Herodeksen luokse ja kysyvät häneltä, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas? Varmaan katsovat. Missä on? He tulivat sinne kysymään asiaa, koska he ajattelivat, että täältä löytyy kuningas. Ja Herodos on ihmeissä ja sanoi, että missä Kristus on syntyvä? Mielenkiintoinen ajatus, hän oli edomilainen. Missä Kristus on syntymä? Tällainen Messias kuningas ajatus oli siellä.
Ja sitten kun papit tuotiin paikalle, he kertovat, että Betlehem on se paikka, josta nousee hallitsija, joka kaitsee minun kansani Israelia. Tämä Herodes, hän teki kaikkeensa päästäkseen eroon Jumalan kuninkaasta. Ajatelkaa tätä. Mies, joka tappoi vaimonsa ja lapsiansa vainon harhaisena, ei nämä Betlehemin lapset ollut yhtään mitään hänelle. Hän ajatteli vain itseänsä, hän on kuningas. Ja hän halusi raivata pois Kristuksen. Hän muuten kuoli kohta sen jälkeen. Mutta nämä tietäjät, he löysivät Jeesuksen, koska he etsivät häntä. Ja Jumala antoi heidän löytää. Ja mietin sitä, että ajattelivatko, että me menemme Betlehemiin, siellä on valtavan iso kartano ja siellä hän sitten on. Ja he menevät Betlehemiin, siellä on yksi huone. Ja siellä on kuningas, joka on syntynyt eläinten talliin. Siellä on nuori pari jostakin pienestä Nasaretin kylässä. Ei ole minkäänlaista pukukoodia. Mä voin lähestyä tuota kuningasta. Ja he lähestyvät, he lankeavat maahan, he kumartavat, he tuovat lahjoja tälle kuninkaalle. Tässähän juutalaisten kuningas. Ja mä ajattelin, me tuntisimme varmasti kotoisaksi olomme näiden tietäjien seurassa, koska me kumarramme ja palvomme samaa kuningasta. Samassa hengessä. Tämä ajatus, kuningasajatus nousi Israelissa kauan aikaa sitten esille. Silloin kun Israelissa ei ollut kuningasta. Muistatte Samuelin aikana. Samuelin pojat olivat tuomareina ja olivat kelvottomia, huonoja poikia tehtävään. Kansan tyytymättömyys lisääntyi, he halusivat muutosta ja ajatus, meidän tarvitsee saada kuningas, se ratkaisee kaiken. Ja he tulevat Samuelin luokse ja sanovat, että me anna meille kuningas. Mekin tahdomme olla niin kuin muut kansa. Se on jotenkin paha enteinen ajatus. Me haluamme ihan niin kuin nuo kaikki muut. Ja Raamattu sanoo meille, että Jumala sanoi Samuelille, minut he ovat pitäneet halpana olemaan heidän kuninkaansa. Israel oli pappisvaltakunta. Ja tuo Jumalan sana kertoo siitä, että Israelilla oli kuningas. Mutta se kuningas oli taivaassa. Mutta Raamattu kertoo, että eräänä päivänä tämä kuningas tuli maan päälle. Mutta se ei muuttanut mitään, onko kuningas taivaassa vai onko hän maan päällä, koska kansalaisilta se edellytti uskoa ja kuuliaisuutta. Ja tämä kuningas, niin kuin täällä alussa kuulimme, tulee vielä eräänä päivänä maan päälle. Sen me tiedämme ja häntä me odotamme. Jeesus sanoi Pilatukselle, minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Se ei ole lihallinen valtakunta, sillä ei ole lihallista käsivartta. Se ei lähetä miekkalähetykseen, se ei käske johonkin pakkokastamisiin. Se on kaikkea muuta kuin Jumalan valtakunta. Jumalan valtakunta, hänen kuninkuutensa on jumalinen, se on taivaallinen, se on yliluonnollinen, se on hengellinen. Ja se on kirkkaudessa oleva Jumalan kuninkuus. Ja tuo käsite juutalaisten kuningas on totta, se on oikein, mutta se ei riitä, sillä hän on kansojen kuningas, sanoo Jumalan sana. Ja hänen valtakuntansa kulkee sydänten kautta yli kansallisten rajojen. Tämän me tiedämme. 40 vuotta sitten minun sydämessä pidettiin kruunajaiset, kun hän astui minun sydämeni valtaistuimelle. Eikä ole lähtenyt sieltä pois. Hän on täällä. Ja hän on täällä. Psalmi 45 sanoi, kuninkaasta on minun lauluni. Se sopii meille kuninkaalliselle tämä 45 psalmi. Uusi laulu kuninkaalle, maan ja taivaan valtialle. En muista, onko Timo laulunut tätä laulua joskus, mutta minulla ei ole vanhaa laulua kuninkaalle, minulla on vain uusi. Sen, jonka Jumala antoi. Me tunnemme hänet, joka on todellinen kuningas. Kun olen
Olen katsonut Jumalan sanaa Matteuksen evankeliumissa ja Luukkaan evankeliumissa. On sukuluettelot ja se on sellainen alue, mitä minä olen jonkun verran lerannut elämäni aikana. Ja myöskin näitä Matteuksen ja Luukkaan evankeliumin sukuluettelot sellaisia, että me hyvin nopeasti menemme niiden ohi. Milloin viimeksi olet mennyt koko listan läpi? No joo. Ne ovat tärkeitä kuitenkin, koska ne osoittavat meille, että Jeesus on todella laillisesti ja Daavidin valtaistuimen kuningas. Matteuksen evankeliumin sukuluettelo on Joosefin sukuluettelo ja Luukkaan evankeliumin sukuluettelo on Marian sukuluettelo. Vaikka siellä sanotaan, että Joosef on Eelin poika, mutta tämä johtuu siitä, että Joosef oli Eelin vävy. Ja koska Eelillä ei ollut poikia, vain tyttäriä, niin katsottiin, että Joosef on Eelin poika. Hän pitää suvun nimeä yllä. Marian siskohan oli Salome, Sebedeuksen vaimo. Eli Jaakobin ja Johanneksen äiti, eli Jeesus ja Johannes olivat serkku. Mielenkiintoisia asioita löytyi Jumalan sanasta. Mutta mietin sitä, miksi Jumala valitsi Joosefin? Miksi Jumala valitsi Marian tuohon tehtävään? Olivatko he niin hengellisiä? Olivatko he niin tasapainoisia, että he pystyivät ottamaan tuon tehtävän vastaan? Varmasti sitäkin. Ja varmaan heidän kaltaisia nuoria ihmisiä oli muitakin. Mutta yksi asia ratkaisi tässä valintaperusteessa oli se, että sinun piti syntyä oikean sukuun. He olivat Daavidin huonetta ja sukua. Se oli ainoa suku, mihin saattoi syntyä, jotta voisi olla Jeesuksen vanhempina. Koska Jeesus oli oleva Daavidin poika, ja Daavidia sanottiin hänen isäkseen, ja Jeesuksen piti astua Daavidin valtaistuimelle. Tämä Daavid on Israelille niin kuin ihan se ydin. Tämä valtakunta-ajattelu, se yhdistyy tähän Daavidiin ja Israelin kansaan. Tuossa Jesajan luvussa 11, jakeessa 1 puhutaan tästä, ja sanotaan, että Iisain kannosta puhkeaa virpi, eli vesa. Ja tiedämme, että tämä tarkoittaa meidän Herramme. Se, että se on kanto, tarkoittaa sitä, että se on kaadettu. Se ei ole vaan kaatunut joskus jotenkin, puhutaan Daavidin sortuneesta majasta, se nyt vaan sortui, vaan se kaadettiin. Ja siitä kannosta kuitenkin nousee sitten tämä vesa, josta sanoo Jesaja 11, kuinka voideltu hän on, kuinka hänellä on 7 pyhän hengen täydellisyyttä, ominaisuutta, kuinka hän on osa 1000-vuotista valtakuntaa. Kaikki nämä toteutuu Kristuksessa. Ja tuo sana vesa, neser, siitähän tulee tämä Nasaret. Eli niin kuin Matteus 2:23 puhuu siitä, että häntä kutsutaan nasaretilaiseksi. Siis tämä profeetallinen sana on huippu, niin kuin tarkka. Häntä ei sanota betlehemiläiseksi, mikä olisi jotenkin luonnollista. Eikä niin kuin korosteta jotenkin sitä, vaan nasaretilainen. Niin kuin hän on. Ja muista, että Pilatus kirjoitti sen 3 kielellä, että Jeesus nasaretilainen, juutalaisten kuningas. Raamatussa monessa kohtaa tulee tämä esille, tämä Jeesuksen yhteys Daavidiin. Mutta ajatelkaa, mitä Jeesus itse sanoi. Ilmestyskirja 22:16. Minä olen Daavidin juuri vesa ja hänen suvustansa se kirkaskoin tähti. Eikä kukaan voinut kiistää sitä, etteikö Jeesus olisi Daavidin sukua. Mutta me muistamme, että Jaakob oli aikoinaan profetoinut, että ei valtikka siirry, ei hallitsijan valtikka siirry Juudan suvusta. Jeesuksen täytyi syntyä Daavidin sukuun, Jeesuksen täytyy syntyä Juudan sukukuntaan. Ja nämä sukuluettelot todistaa sen. Ja vielä kaiken lisäksi Abraham. Niin kuin Jumala sanoi, sinun siemenessä tulevat kaikki kansakunnat siunatuksi. Sinun jälkeläisessäsi tulevat kaikki kansakunnat siunatuksi. Ja Abraham löytyy molemmissa sukuluetteloista. Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Ei vain juutalaisten kuningas, vaan kaikkien kuningas. Ja Abrahamista, kun me puhumme uskon vanhurskauttamisesta.
Ja se edellytti Jeesukselta täydellistä elämää, täydellistä uhria, jotta vanhurskaus voidaan lukea meidän hyväksemme armosta. Hän teki sen kaiken. Ja siihen ei pysty yksikään kuningas. Ei yksikään, vaan yksi on voinut sen tehdä. Tämä Jumalan viisaus on niin käsittämätöntä. Miten Jumala saa oman poikansa, jonka isä on taivassa? Miten hän saa tähän Joosefin sukuluetteloon? Miten se sinne menee? Luontavasti adoption kautta. Adoption kautta. Sillä Joosef oli Jeesuksen isä adoption kautta ja laillisesti Jeesus oli Joosefin poika. Ei kukaan sitä ihmetellyt. Eli Matteuksen evankeliumi tuo esille, Jeesus on Jumala. Ja Luukkaan evankeliumi tuo esille, että Jeesus on ihminen. Hienoa tämä Jumalan teologia. Kerta kaikkiaan, mitä hän pystyttäisi kukaan. Ja sitten kun otan sen Luukkaan tai evankeliumin sukuluettelon, eli Marian sukuluettelon, niin roomalaiskirjassaan Paavali sanoo näin, että lihan puolesta Jeesus on syntynyt Daavidin siemenestä. Lihan puolesta. Jeesus syntyi lihaan. Ja Maria ei adoptoinut Jeesusta, Maria synnytti Jeesukseen. Jeesus oli Marian poika, hänen lihansa. Ja Jeesus oli täydellisesti ihminen. Mutta se, mikä tässä Marian sukuluettelossa on niin kuin tärkeää, se lupaus, mikä annettiin paratiisissa. Vaimon siemen on rikki polkeva käärmeenpään. Neitsyt tulee raskaaksi. Tämä toteutui tässä. Ja mielenkiintoista on tuossa myöskin, että se Marian sukuluettelo menee Aadamiin asti. Niin kuin täytyykin, kun puhutaan lihasta, koska Aadamissa kaikki ihmiset lankesivat. Ja nyt ilmestyi se kuningas, joka on sovittaja, joka sovittaa koko ihmiskunnan ensimmäiseltä lähtien. Tämä on hienoa. Millainen kuningas meillä onkaan, suuri sovittaja. Ja vielä kaiken lisäksi tämä asia, kun sanotaan, että hän on rikki polkeva käärmeenpään. Hän käy hengellisen taistelun. Meidän edestä. Kuninkaat ovat aina lähteneet sotiin. Oli oikein Israelissa kuningaiden sotaan lähdön aika. Silloin kun ei enää satanut. Ei ne aina siellä taistelleet. Piti olla oikea vuoden aika, että lähdetään liikkeelle, ettei kärryt jää mutaan kiinni ja muuta vastaavaa. Niin kuin Daavidin kohdalla sanotaan, että kun oli kuningasten sotaan lähdön aika, niin hän jäi Jerusalemiin ja lankesi. Ja siellä Samuelille sanottiin silloin, kun pyydettiin kuningasta, että sellainen kuningas, joka käy meidän sotiamme. Ja nyt me näemme sellaisen kuninkaan, joka käy meidän sotiamme. Hän kävi kohti perkelettä ja voitti hänet. Ja tämän kuninkaan jalkojen alle on asetettu kaikki hallitukset, vallat ja voimat. Hän on riisunut pimeyden voimat aseista. Hän ei luovu kruunusta, koska ei ole ketään, joka voisi sen ottaa, koska kaikki on voitettu. Meidän kuninkaamme on voittaja. Hän on korkeampi kuin kukaan. Ja joskus me tarvitsemme sellaista näköalaa, vähän sellaisen kuninkaallisen ajatuksen. Me saamme niin kuin kohtaa itseämme kaikenlaisten elämäntilanteiden ja vaikeuksien keskellä, että hei, ketä me sittenkin olemme. Me olemme matkalla valtavaan tulevaisuuteen. Kiitos Jumalalle. Ja Jeesus on vähän niin kuin, eikä vähän vaan täydellisesti, niin kuin Melkisedek, joka oli Saalemin kuningas ja pappi. Hän on ylimmäinen pappi. Hän antoi itse itsensä. Koko pappeuden järjestelmä muuttui. Nyt hän rukoilee meidän puolestamme. Mooses sanoi, että hän on profeetta. Hän oli sitä. Hän on profetaalinen sana, hän on profetian henki, hän on kaikki. Sana on tullut lihaksi ja vain yksi voi kuninkaana täyttää tämän kaiken, mitä äsken sanoin. Ei vain jokin hallinnollinen virka, vaan kaikkea, mitä elämiseen ja jumalisuuteen tarvitaan. Sellainen on meidän kuninkaamme. Oletko vähän kohottanut itseäni siitä penkissä, että on pikkasen enemmän selkä suorassa? Minun herrani. Eli loppuviimeksi. Kysymys on siitä,
Kuka hallitsee minua? Hallitseeko minua maallinen vai hengellinen vai molemmat? Pilatus sanoi kansalle Jeesuksesta, katso, teidän kuninkaanne. Hän sanoi väärin. Hän on sinun kuninkaasi, jos tahdot. Mutta hän sanoi teidän kuninkaanne. Hän ei pelännyt, että otetaan nyt Herodekselta pois kuninkuus. Hän tiesi, että tämä on uskonnollinen, hengellinen keulakuva. Ei Jeesusta tarvitse pelätä, olen huomannut sen. Katso, teidän kuninkaanne, ottakaa. Ottakaa tämä kuningas. Hän ymmärsi sydämessä, se on oikea valinta. Mutta he huusivat Barabbaan. Tavallaan he huusivat ikään kuin sen Herodes suuren vapaaksi, että sellaisen me haluamme. Sellaisen kuninkaan me haluamme. He sanovat, ei meillä ole kuningasta, vaan keisari. Ja kuitenkin hetki aikaisemmin. He olivat tulleet Öljymäen rinnet alas. Katso, sinun kuninkaasi tulee. He olivat laulaneet Hoosianna. Israelin kuningas. Siellä oli joukko, joka kruunaa Jeesusta. Kuninkaallinen kulkue. Minä uskon, että nämä olivat eri ihmisiä, jotka sanovat ja juntasivat läpi, ei meillä ole kuningasta, vaan keisari. Me kiltisti tottelemme suurta eurooppalaista valtiomahtia ja johtajaa. Ei mitään kansallisia, vaan globaalia. Tämä tuntuu jotenkin tutulta. Ei mitään Kristusta ja Jeesusta, ei. Sillä kristillisyys on uhka ja sen arvot uudelle maailmanjärjestykselle. Tämä taistelu vaan kiivistyy. Jos Kristuksen seurakunta ei niin kuin laimene ja mukaudu yhteiskuntaan väärällä tavalla, tämä taistelu kiristyy ja me joudumme elämässämme tekemään vaikeita päätöksiä, koska me haluamme seurata Kristusta ja hänen arvomaailmaansa ja me emme voi siunata syntiä. He pukivat Kristuksen päälle kuninkaan vaatteet mukamassa. He panivat sauvan käteen viitan ylle ja he iskivät orjan tappura kruunu hänen päähänsä. Ja nämä sotilaat eivät tienneet, että orjan tappura on kirouksen symboli. Mutta se kuvasi, millä tavalla he katsovat Kristuksen kuninkuutta. Me pelleillään, me pilkataan tätä miestä. Ei ole mitään väliä, kukaan ei huuda meidän peräämme, että mitä te nyt noin sanotte Jeesuksessa. Tätä jotain me niin kuin aistimme tässä maailmassa. Piikkikruunu on kuin ihmisyyden sädekehä. Mutta hän kuoli meidän edestämme. Hän oli ristillä. Nämä ylipapit sanoivat vielä, sielläkin piti vielä, niin kuin, että jos sinä olet Israelin kuningas, niin astu alas. Hän oli Israelin kuningas, hän ei voinut sen tähden astua alas. Koska hän tuli sovittamaan israelaisten synnit ja koko maailman. Hän tuli lunastamaan Israelin kansaa ja koko pakana kansat. Ei hän voinut tulla, hän oli vuodattava verensä, antama henkensä, jotta hän voi voittaa kuoleman vallat. Koska hän on rakentamassa valtakuntaa, joka on iankaikkinen valtakunta. Hän avaa portteja meille. Hän teki sen kaiken. Tämä Jumalan kuninkuus on aivan jotain muuta. Aivan jotain muuta. Esivalta. Me olemme kunniallisia kansalaisia, eikö niin? Me näytämme siltä ihan. Jeesus ei koskaan yllyttänyt esivaltaa vastaan kapinaan, eikä Paavali. Paavali sanoi Roomalaiskirje 13, että esivalta ei ole muuten kuin Jumalalta, ja se on Jumalan palvelija. Mutta ajattele, jos esivalta käyttää tätä, että te uskovat, Raamatussa on näin kirjoitettu. Se tarkoittaa myöskin silloin sitä, että esivallan tulee olla kuulijainen Jumalalle. Koska Jumala on asettanut esivallan, Jumala on esivaltaa korkeampi ja Jumalan ääntä täytyy esivallankin kuunnella. Kaikki ovat tilivelvollisia Jumalalle, ei vain kansalle ja oikeusjärjestelmälle, vaan Jumalalle. Kaikki. Ja tämä maallistunut yhteiskunta, se pyrkii siirtämään niin kuin, vähän niin kuin peitellen
kristinuskon sivuun. Kaikki muut saa tulla, mutta kristinusko, koska se on todellinen uhka. Sille kuninkuudelle, mitä ihmiset haluaa olla sellainen kruunupää ja omistaa jotain, koska Kristus on heille uhka. Ja se, mitä hän edustaa. Mutta me rukoilemme esivallan puolesta. Me rukoilemme kuningasten puolesta. Me siunaamme. Koska me haluamme viettää rauhallista aikaa, kunniallista ja jumalista aikaa. Me haluamme siunausta tälle kansalle. Todella. Ja me rukoilemme maallista, kansallista herätystä. Mutta jotenkin siunaa tuo ajatus tässä Suomen vaakunasta. Mä tarraudun sellaiseenkin kiinni. Kun meillä on vanha Suomen vaakuna, joka on ainakin 1500-luvulta. Ja siinä on leijona. Ja se ei ole niin kuin se Suomen leijona. Siitä on muodostunut käsite Suomen leijona. Mutta eihän se ole meidän leijona, se on Juudan leijona. Sieltähän se on tullut. Ja se tuli meille Ruotsin kautta. Siksi tämä ruottalaisten kuninkuuden tarkoitus oli se, että me saamme sen leijona sieltä omaan vaakunaamme. Ja Pekka Sartola sanoi, että se tuli Ruotsiin Tanskasta. Daanilaiset ja kaadilaiset toivat sen Tanskan juutalaiset. Ja onhan Tanska, Danmark, Daanin maa. Se tuli sieltä, se tuli meille. Ja meillä on siellä vaakunassa Juudan jalopeura, mutta Jumala ei tarkoittanut sitä vain seinäkoristeeksi. Ja meillä on vielä lipussa risti, meillä on mahtavat symbolit. Ja se mikä on niin kuin rukous on se, että Jumala ilmestyi niin, että tuo Juudan jalopeura saa astua esille tämän kansan keskellä. Ja saa sen paikkansa, mikä hänelle kuuluu. Ilmestyskirja 5. luku ja 5 sanoo näin. Älä itke, katso jalopeura Juudan sukukunnasta, Daavidin juuri Vesa on voittanut. Kerta kaikkiaan odotamme sitä, että tuo Juudan jalopeura saa äänensä kuuluviin tämän kansan keskellä ja me löydämme hänen kuninkuutensa. Mikä siunaus kansakunnalle. Ihan lopuksi, me menemme tavallaan siihen, mistä Esa aloitti. Jumalan valtakunta on iankaikkinen valtakunta, ja eräänä päivänä se saa näkyvän muodon, mikä tarkoittaa sitä, että Jeesus tulee takaisin. Raamattu sanoo, hän tulee kuningasten kuninkaana ja Herrain herrana. Danielin kirja sanoo, että hän kukistaa kaikki ne valtakunnat, jotka ovat nousseet häntä vastaan. Jokaisen kielen pitää tunnustamaan Jumalan kunniaksi, Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus on Herra. Eikä kukaan sano, keisari on Herra, vaan Jeesus on Herra. Jokaisen polven pitää notkistumaan hänen edessään, niin kuin kuninkaan edessä notkistetaan polven. Jumala pitää huolen tästä protokollasta muuten lopussa, se on ihan varma. Ja me tulemme hänen kanssa. Pyhien kanssa me tulemme alas. Mutta niin kuin sanoin alussa, hän on täällä meidän kanssamme nyt. Tämä kuningas. En tiedä, mitä sinun elämässäsi on tapahtunut. Mutta ehkä tämä on sellainen hetki, jossa sinä toivot ja haluat, että saada kruunata Kristus aivan kuin uudestaan sun elämäsi herraksi ja kuninkaaksi. Jos Ruotsin kuningas Carl Gustav astuisi noista ovista tänne sisälle, me kaikki nousisimme ylös. Tai otetaan nyt Norjan kuningas. Tässä, jos Carl Gustav tulisi tänne, niin me kysyttäisiin, että eikö Silviä tullut? Kun Norjan kuningas astui tänne, me kaikki noustaan ylös, koska se kuuluu etikettiin. Me kunnioitamme tuota asemaa ja virkaa. Niin kuin on hyvä tehdä. Mutta ajatelkaa, kunnian kuningas on astunut. Hän on meidän kanssamme täällä. Miten me osoitamme kunnioitusta hänelle? Hebraiskirja 3:6 sanoo näin, että hänen huoneensa olemme me. Totta kai hän tulee tänne. Koska hän on kuningas ja me olemme hänen huoneensa, me olemme kuningashuone.
Raamattu sanoo, että me olemme kuninkaallinen papisto. Meidän tehtävämme on palvella kuningasta. Ja Raamattu sanoo tulevaisuudesta, hän on tehnyt meidät kuninkaiksi ja papeiksi hallitsemaan maan päällä. Se on tulevaa. Se on tulevaa. Meillä on kuninkaallinen laki just nyt. Se on Jaakob 2:8. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja Jeesus on antanut siitä hyvän esikuvan, mitä se tarkoittaa käytännössä. Ja sitten tämä loppuhuipentuma. Pikkulinnut ovat laulaneet. Häät on tulossa. Nimittäin kuninkaalliset. Ne on tulossa. Ja vielä ei oikein osaa sanoa, että millä tavalla, minkälaiseen kirkkauteen hän on pukevan morsiamme noihin juhliin. Me tiedämme, että me tulemme hänen kaltaisekseen, kun hän ilmestyy. Mutta se kirkkaus ja se loisto ja se arvokkuus, se on jotain sellaista, että minä uskon, että tämän maailman kruunupäät ovat kateellisia meille. Siellä ne on nousinne, ne vimpelin kristityt, ja nyt he ovat puettu. Heistä on tullut Kristuksen puoliso. Vau, minkälaisia juhlia on tulossa. Hääkellojen ääni jo kuuluu. Maailma, joku ajattelee, että maailma pelottaa, nämä tapahtuvat peloittaa jo. Mutta kun sä saat juuri niin kuin Esa sanoi, uuden näkökulman asioihin, sä kuulet hääkellojen ääni. Yes, nyt pitää laittaa vähän kuntoon ja vähän tiukemmalla ja näin, kun lähestyy suuret. Ilmestyskirja 3:21. Jeesus sanoi näin, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani. Ajatelkaa, koko kuninkuuden ydinpaikka, valtaistuin. Sinä istut kuninkaan valtaistuimelle. Näin Jeesus lupasi. Ajatelkaa nyt, miltä se tuntuu. Mieti joskus. Anna sen vilkkaan mielikuvituksesi, ajatuksessa niin kuin heitäydy sen varaan ja mieti, mitä se on astua ja istuutua Jumalan valtaistuimelle. Ja tiedätkö, minä ajattelin näin. Samaan aikaan on ihmisiä Tuonelassa, hirvittävässä tuskassa, ja siellä he ajattelevat, nyt he kuulemma ovat istuneen valtaistuimelle. Mikä järkyttävä. Kuinka onnellisia me olemme, että me saamme olla Jeesuksen omia. Ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Ei mitään. Meillä on aivan mielettömän ihanan valtavan tulevaisuus, joka odottaa meitä. Rohkaise sillä itseäsi. Kun sinä näet itsesi, niin aina niin usein maanmatosena. Mä en ole yhtään mitään. Etkö mukamas? Mä kyllä luin tänään tästä vähän jotain muuta. Ja tämä on totuus. Jesaja oli temppelissä ja yhtäkkiä Jumalan läsnäolo täytti sen huoneen. Ja se kokemus oli niin vahva, että Jesaja sanoi, minun silmäni ovat nähneet kuninkaan. Herra Seppo, mistä hän otti tuo ajatuksen? Mä olen nähnyt kuninkaan. Hän jo pelästyi. Mutta sitten Jumala armossaan niin kuin hoiti sen tilanteeseen ja kohta lähdettiin viemään kuninkaallista sanomaa eteenpäin. Me tarvitaan tämä kohtaaminen hänen kanssaan, joka on kuningas. Että me tiedämme, kenen juoksi poikia ja tyttöjä me olemme, kenen asialla kuningas lähetti. Me olemme kuninkaan palvelijoita. Joo, kyllä siellä on joitakin, jotka sanoo, pidä minut estetty. Nämä kerkiä, mulla on sitä ja sitä ja sitä. Kuninkaan palvelijat joutuvat tällaistakin kuuntelemaan, mutta sinä olet kuningashuoneessa ja hän haluaa kohdata sinua. Ja tuo Esterin kirja, se on ehkä kaikista kuninkaallisin kirja, koska siellä ollaan niin paljon kuninkaan salissa. Ja Ester kuvaa Jumalan seurakuntaa, jonka kuningas oli itse valinnut. Tommakota! Tuo on kaikista parhaimman näköinen ja sopii just siihen. Vasti heitettiin pois ja minä otan tuosta tuon. Esterin, no juutalainen, ei väliä. Ja hän ottaa Esterin siihen kuningattareksi. Sinä olet Ester, sinä olet Jumalan valinta. Jumalan armo on sinun elämässäsi todellisuutta. Ja tämä Ester
Hän astui Israelin kansan tähden, otti riskin. Hän päätti mennä kuninkaan huoneeseen, kävi miten kävi. Ei kuningasta voinut lähestyä miten vaan noin. Tämä käyn takia moikkaamassa kuningasta. Mutta kun hän tulee sinne, kuningas ojentaa valtikkansa. Se tietää, olet saanut armon. Tule tänne. Ja tuo on niin ihana, mitä Mordokai sanoi Esteristä. Hän sanoi, että kuka tietää? Etkö sinä juuri tällaista aikaa varten ole päässyt kuninkaalliseen arvoon? Tällaista aikaa varten. Että on tällainen aika. Ja sinun tehtävä on kyllä astua esille. Sinun tehtävä on kyllä lähestyä kuningasta. Ja hän teki, hän pani koko elämänsä likoon sen tähden, kävi miten kävi. Ja hän menee kuningashuoneen ja hän saa armon. Ja mitä kuningas sanoo sinne? Mitä pyydät? Tämä on jotenkin niin hienoa. Se sinulle annetaan ja mitä haluat, se täytetään. Olkoon vaikka puoli valtakuntaa. Mä luulen, että sadun kertojat ovat ottaneet sen täältä. Aina me luettiin satuja, niin siellä on aina puolet valtakuntaa ja sehän on Raamatussa. Herra sanoo, pyydä mitä ikinä tahdot, niin sinä saat. Näin puhuu kuningas. Ajattele, sä oot astunut siihen tilaan, hänen läheisyytensä. Sä saat olla siinä, koska sinun kauneutesi viihdyttää ja siunaa häntä, koska sinun päällesi on puettu hänen vanhurskautensa. Niin kuin minä sanoin joku aika täällä, että hän haluaa olla sinun seurassasi, koska hän rakastaa sinua. Ja sinulla on mahdollisuus rukoilla, pyytää. Ja hän sanoo, mitä ikinä tahdot, niin sinä saat sen. Se on kuninkaan sana meille. Hänellä on Daavidin avain, hänellä on valtuudet. Niin kuin hän sanoi Filadelfian seurakunnalle, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis. Kuninkaan puhetta. Me mennään. Me rukoillaan tänään vielä tässä. Haluan tuosta Israelin kansasta sanoa, koska se on Jumalan silmäterä, niin kuin Mordokain ja nämä pelastettiin Israelin kansa silloin Esterin aikana, Jumala tulee sen tekemään. Israelin kansa on mahdotonta tuhota, koska se on Jumalan kansa. He tulevat astumaan, toki jäännös, mutta he tulevat astumaan 1000-vuotiseen valtakuntaan. Ja mikä on sitten kuningas Daavidin asema siellä? Se on sellainen asia, mistä voidaan miettiä, että mutta sekin siellä mainitaan. Me rukoillaan tänään. Ja haluan sanoa lopuksi, Suomi, sinun tulevaisuutesi näkyy sinun maakunnassa. Taivaan Isä, me ylistämme tänään, me kiitämme tänään, me palvomme tänään. Me ylistämme suurta kuningasta, suurta vapahtajaa, suurta sovittajaa, ylimmäistä pappia, meidän ylkäämme Jeesus. Me annamme kaiken kunnian sinulle tänään, koska sinä sen ansaitset. Meidän sydämemme kunnioittaa sinua, me palvomme sinua, me ylistämme sinua Jeesus. Että me olemme saaneet käydä kuninkaalliseen asemaan ja arvoon vain sen tähden, että sinä olet tämän tien kulkenut ja sinä armossasi olet ottanut meidät kuningashuoneeksi. Isä, tänään minä kiitän siitä, että näiden kuninkaallisten kanssa tässä yhdessä me saamme koroittaa sinua. Ja kiitos siitä, että meillä on pääsy kaikkein pyhimpään, Herra, sen tien sinä olet avannut. Ja kiitos siitä, että sinun sanasi ja väkevyytesi ja voimasi on kuninkaallista. Sinä toimit ja vaikutat. Ja me rukoilemme myöskin tämän kansakunnan puolesta. Herra, kiitos siitä, että Juudan jalopeura saa väkevällä tavalla vaikuttaa tämän kansan tulevaisuuteen ja sen historiaan. Herra, me ylistämme sinua, Jeesus. Ja me kiitämme siitä, että tänään tässä me saamme uudistaa matkaliittoamme, Herra, sinun kanssasi. Herra, kiitos siitä, että me saamme kruunata sinut herraksemme ja vapahtajaksemme. Herra, kiitos, että me saamme lähestyä sinua ja kokea, että sinun armon valtikka kohdistuu meihin ja me saamme kokea sydämessämme iloa ja riemua. Ja Herra, kiitos siitä, sinun kätesi parantavat. Kiitos siitä, että sinä kosketat tässä ja nyt. Tässä ja nyt, Herra.
Isä, olkoon vaiva mikä tahansa, Herra, kiitos siitä, että sinä olet paljon parempi, ihanampi ja ihmeellisempi kuningas, kun me olemme ymmärtäneet, Herra. Siunaa minun veljeni sisarjani. Siunaa jokaista, joka tänään murhetta kantaa, joka ikään kuin pääsee ylitse niiden asioiden, Herra. Kiitos siitä, että me asetamme ne tänään suuren kuninkaan jalkojen ääreen. Ja Herra, me kiitämme siitä, että sinä hoidat ne asiat. Sinä hoidat valtasuuruudessasi, Jeesus. Kiitos siitä, että tulet pian. Kiitos siitä, että tulet pian. Ja viet meidät kotiin. Olet valmistanut meille sinne jo sijaan ja paikan. Herra, kiitos siitä, että häät tulevat joutuisasti, Herra. Ja jotain suurta, mahtavaa, iankaikkista uudessa näköalassa avautuu meidän elämämme eteen. Siunaamme Jeesuksen nimessä toinen toisiamme. Isä, kiitos siitä, että olet kanssamme sinun nimessäsi. Aamen.